Nestemäinen luistovoide on hyvä vaihtoehto perinteiselle parkulle. Sitä on helppo levittää suksen pohjaa vaikka siellä kotieteisessä, jos ei omista tämmöistä hienoa voitelupöytää. Ensin lähdetään liikkeelle suksen puhdistuksesta. Pitää saada epäpuhtaudet suksen pohjasta pois, jotta se luistovoide tarttuu sen suksen pohjan paremmin. Ravistetaan, levitetään. Sitten otetaan kuituliinalla. Joo, tää on näin helppoa tää suksen puhdistus. Seuraavaksi otetaan luistovoide. Ravistellaan, aukastaan ja levitetään varovasti. Täältä tulee aika reilusti sitä voidetta. Suksen suuntaisesti, jotta voide ei mene hukkaan, vaan kaikki pysyy siellä suksen pohjalla. Kuituliinalla levitetään voide tasaisesti. Ja sen jälkeen annetaan sen kuivua. Nyt suksen pohja on hyvin kuivunut ja otetaan sitten harja. Harjataan. Ronskein ottein saa reilusti painaa. Ja sitten vielä viimeinen. Nyt siinä olisi kuulkaa suksi hiihtokunnossa, ei muuta kuin lunta latua kohti.